Moi! Nyt on vihdoin mun kanavan viimeisen videon aika. On mennyt ihan laittoman pitkään jo siitä, kun mä oon tullut takas Suomeen. Ja mä lupasin silloin, että mä teen sen viimeisen videon, niin nyt se tulee. Tässä on mennyt nyt jonkin aikaa. Me eletään nyt lokakuun kohta puoliväliä. Eli mä oon nyt ollut Suomessa sen vähän yli 2 kuukautta. Miksi mä en ole saanut tehtyä vielä video on sen takia, että tietysti arki lähti pyöriin täällä aika vauhdilla heti. Mulla on tehnyt töitä ja nyt on alkanut taas uusi lukuvuosi täällä yliopistossa. Jotenkin on halunnut vähän ottaa silleen etäisyyttä siihen vaihtoaikaan. Mä en halunnut tehdä tätä viimeistä videoa ihan heti kun mä tulin Suomeen, vaan mä oon halunnut vähän miettiä tätä vaihtoaikaa ja niin kuin nyt tehdä sitten tämän videon. Mitä tuntemuksia mulla oli, kun mä palasin Suomeen vaihdosta? Mä muistan, kun mä lähdin Leipzigistä ja varsinkin sit, kun pääsi tänne omaan kotiin, niin semmonen niin kun vaihtokupla puhkesi. Ihan oikeesti musta tuntui, että me elettiin sellaista niin kun, me oltiin semmoisessa kuplassa, semmoisessa vaihtokuplassa, sit niin kun ihan sellaista omaa elämää ja vaihtarielämää. Ja sit kun mä tulin kotiin, niin kaikki vaan, se vaihtokupla vaan puhkesi. Ja mulla oli semmonen olo, että mä en olisi ikinä missään ollutkaan, että koko vaihto ei olisi ollut. Mulla on edelleen semmonen olo, että oliks mä siellä, oliks mä nyt vaihdossa. Mut sit mä oon kumminkin niinku tehnyt näitä videoita tänne YouTubeen. Mä oon kirjoittanut päiväkirjaa melkein joka päivältä. Niin kyllä mä siellä on ollut ja kyllä mulla on kuvia muistona ja videoita muistona ja kaikkea, mut niinku vieläkin on semmonen olo, että mä en ois niinku ollutkaan vaihdossa. Ja niinku ihan outo fiilis oikeesti edelleen. Mut siis täytyy sanoa, että ihanaa olla Suomessa. Jotenkin niinku täällä on vaan kaikki niin hyvin, täällä on kaikki läheiset ja täällä on niinku silleen turvallista, oli sielläkin turvallista, mutta jotenkin kun tiedät, että jos jotain sattuu tai muuta, niin sä pystyt asioimaan omalla äidinkielläsi ja on niinku kaikki ne omat jutut ja jotenkin vaan semmonen niinku rauha ja semmonen niinku turvallisempi olo siitä täällä. Multa on kysytty, että onko mulla ikävä olla Leipzigia, niin joo, kyllä mulla sitä kaupunkia on ikävä ja uusia kavereita ja ihmisiä siellä. Mutta yksi juttu mun täytyy tässä kohtaa paljastaa. Mä en halunnut tästä puhua silloin, kun mä olin siellä vaihdossa niin mun videolla, koska mä en jotenkin halunnut niinku sinne sellaista valitusta mistään isommin. Niin täytyy nyt niinku paljastaa yksi juttu, mitä mä en ole vielä kertonut, että mitä mä koin koko tän 4 kuukautta siellä. Eli aika ekalla viikolla mä huomasin, kun mä järjestelin mun tavaroita mun huoneessa, niin mun lattialle ilmestyy jostain verhoista niin 3-4 toukkaa. Tommosta toukkaa. Ja otin sitten jollain Google-lenssillä kuvia siitä ja googlettelin, että mikä se voisi olla. Ja kyllä sieltä niinku aika paljon tuli, että turkiskuoriaisen toukka ja niinku turkiskuoriaisen, niinku sit siellä niitä ihan niitä aikuisia kuoriaisiakin ja tälleen, mutta niin siitähän sitten koko riemu ratkaisi, että huomasin ne toukat siellä ja faktahan on se, että ne toukat tuli silloin ekalla viikolla ja mä ajattelin, että no ne menee pois ja tälleen, mut sitten että ne oli vaan niinku joku muutama toukka, mutta sitten niitä niinku alkoi silleen kyllä ilmestyä sinne aina tasaisin väliajoin. Ja muun muassa mä päädyin sellaiseen ratkaisuun, että mä pidin koko 4 kuukautta mun kaikki vaatteet matkalaukuissa suljettuna kiinni. Mä koin sen niinku paremmaksi ratkaisuksi, koska niitä olisi voinut hyvin olla, koska mä yhden löysin silloin, kun mä olin ehtinyt laittaa mun kaikki vaatteet jo vaatekaappiin, niin mä sit löysin sieltä yhden sellaisen toukan sieltä alahyllyltä ja siinä vaiheessa mä päätin, että okei, että mä alan ottaa nää jokaisen vaatteen täältä yksitellen täältä vaatekaapista pois, ravisutan ne ja katon, ettei niissä toukkia ja viikkaan ne ja laitan takas matkalaukkuihin. Ja siinä meni tosi kauan, se oli tosi stressaavaa. Tai te ette vois kuvitella, mitä kaikkia operaatioita mä tein mun huoneeseen välttääkseni ne, että ne toukat ei tule mun sinne niin kuin huoneen keskustaan. Se on vanha talo, niitä tuli sieltä listojen alta. Ne oli siellä varmasti siellä listojen takana rakenteissa. Ja sit niitä oli myös niin kuin työpöydän takana ja sit sen mun vaatekaapin takana. Ja muun muassa mä päädyin sellaiseen ratkaisuun, että mä hain pakkausteippiä. Ja
mun on pakko paljastaa tää, koska tää on aivan niin huvittavaa. Mä siis teippasin mun koko huoneen ne listat niinku alhaalta ja ylhäältä. Periaatteessa mun huone oli silleen teipattu sieltä alhaalta niin hyvin, että siellä ei ollut niinku yhtään tilaa, mistä semmonen toukka voisi niinku kipitellä sinne mun niinku huoneen keskustaan. Mä olin Housemeisterin tästä yhteydessä, että tämmönen löytö on tehty, ja hän tuli katsomaan, niin eihän sitten tietenkään silloin niitä ollut mun huoneessa, kun hän tuli katsomaan. Ja hän lupasi, että hän niinku laittaa tästä kysymystä jollekin eläintieteilijälle, että mikä se toukka tää voisi olla. Ja sitten hän vastasi sieltä jossain kohtaa, että joo, se on ihan tavallinen niinku tämmönen, että mikä täällä elelee, että voit ihan hyvin niinku jatkaa normaalia elämää ja laittaa ne vaatteet sinne kaappiin ja kaikkea. Sitten mä olin vaan, että joo, että en kyllä todellakaan aio tehdä näin, että mä aion ihan varmasti pitää mun kaikki vaatteet niissä laukuissa koko tämän 4 kuukautta. Ja sori, jos mä nyt katson hirveästi tonne ulos, mutta kun mä mietin tätä mun tarinaa, niin mä en osaa niinku katsoa teitä. Mutta mä laitoin ton jälkeen, se sanoi mulle se Housemeister, että jos näet niitä vielä, niin laita vaan viestiä. Mä olisin, että no joo, mä laitoin varmaan 5 viestiä, mä laitoin jollekin palvelupäälliköllekin, ja kukaan ei koskaan enää ikinä vastannut mulle. Mikä oli mun mielestä tosi ärsyttävää, että niinku sitä ei huomioitu. Siis se oli jotenkin tosi stressaavaa asua ulkomailla yksin pienessä huoneessa, jossa sun pitäisi elää, nukkua ja olla semmonen niin kuin rauhoittumispaikka. Ja sellainen, missä sä voit niin kuin kokea olos mukavaksi. Mutta mä en pystynyt kokemaan oloni mukavaksi siellä, koska niitä toukkia oli siellä jatkuvasti. Ja kun mä lähdin Saksasta ja mä otin sitten ne teipit irti sieltä, mun puoliso auttoi tässä hommassa, kiitos hänelle, niin siellä teippien alla oli yhteensä ainakin 15 toukkaa. Jäänyt niihin teippeihin siis kiinni. Tämmönen tarina. Mä en viitti enempää tästä jo, koska mun tästä videosta tulisi ihan liian pitkä, mutta ei ollut kauhean kivaa, että sen takia aina kun multa kysytään, että onko ikävä sinne, niin mä jotenkin muistan ton mun huoneen ja mä oon vaan silleen, että ei oo ikävä sinne, mutta kyllä mun niinku kaupunki on ikävä ja niitä ihmisiä, keihin mä sain tutustua siellä. Ja siis mä en tiedä sanoinko mä niinku missään vaiheessa kovin tarkkaan, että miksi mä edes lähdin tonne, mutta siis toi vaihto oli ihan yliopiston puolelta ja lähdin sinne siis ihan opiskelemaan. Opiskelin 1 maisterikurssin. Mä oon Suomessa maisterivaiheessa, mutta siellä mä opiskelin vain 1 maisterikurssin, koska mä ajattelin, että ne on aika vaikeita Saksassa ne maisterikurssit, niin mä otin yhden semmosen, mikä meillä on täällä Suomessakin, niin mä pystyin sen hyväksi lukemaan tänne Suomeen. Ja muuten mä sitten opiskelin noita pandikursseja. Mulla oli yhteensä, oliks mulla nyt joku periaatteessa 3 kurssia, 3 kokonaisuutta, mutta niissä oli 6 eri silleen pienempää tavallaan kurssia. Niin sain tosi hyviä arvosanoja, niistä on tosi tyytyväinen, sain muun muassa yhdestä kurssista 1, eli siis kaikista parhaimman, koska Saksassa se arvoasteikko menee silleen, että 1 on paras ja 5, tai en tiedä mikä on sitten huonoin, mutta niinku kumminkin. Niin. No vähän ehkä niinku kulttuurieroista haluaisin puhua vielä tällä viimeisellä videolla, että mitä kulttuurieroja mä huomasin siellä. Niin ainakin luennoissa oli se, että ne oli vähän erilaisia Suomeen verrattuna. Mä ehkä jopa tykkäsin niistä Saksan luennoista enemmän kuin Suomen, koska niissä on paljon enemmän semmoista vuorovaikutusta sekä opiskelijoiden kesken että tai niin kuin, miksi sitä nyt sanotaan, professori, tohtori, en mä tiedä, mutta opettajan ja opiskelijoiden kesken. Jaa, rökkä. Jos opettaja kysyy jotain, että kuka vastaisi, niin tuntuu, että Suomessa aina niin kukaan ei oikein viittaa ja sitten ollaan siellä silleen kiusallisen hiljaa ja sitten opettaja niin sanoo, että no voitko sinä vastata, mutta sitten tuolla niin todella monella oli jotain mielipiteitä tai vastauksia tai asiaa ja siellä saattoi tulla niin pitkiäkin keskustelupätkiä tavallaan. Niin mä jotenkin koin sen silleen paljon, kun siinä sai enemmän osallistua ja siinä oli paljon enemmän niin just semmoista vuorovaikutusta ja kommunikointia. Niin se oli paljon enemmän kehittävämpää ja jotenkin siinä oppiikin paremmin. No sitten opiskelumaailmasta niihin ruokakauppoihin, niin siitähän mä nyt kerroinkin jo siellä vlogeilla, että siellä oli erilaista se, että kun siinä ei ole sellaista pitkää liukuhihnaa eikä pitkää sellaista, tai no liukuhihnahan oli ihan hehtaari pitkä, mutta sitten sitä sellaista, mihin ne tuotteet menee siellä sen jälkeen se liukuhihna, niin sellaista ei ollut, vaan siinä oli vain muutama rullakko tai sellainen
mistä sä pystyt se kassatyyppi rullaamaan ne sun tuotteet. Ja sit sun pitää vaan niin kun avata sun kassio siihen heti ja vaan lappaa ne ihan hirveällä kiireellä. Ja sulla on tasan se aikaa, kun se lappaa ne tuotteet siihen, se tekee sen tosi nopeasti. Toinen vaihtoehto on myös sitten lappaa ne suoraan ostoskoriin ja sitten menee johonkin sivumalle ja sen jälkeen laittaa ne kasseihin. Mutta jotenkin toi oli niinku, mä en tykännyt tosta yhtään, jotenkin se oli niin hirveän stressaavaa, että täällä on niin ihana, kun sulla on aina on 2 isoa semmoista, mihin ne tuotteet tulee. Toinen asiakas pakkaa tässä ja sitten toinen tässä. Ja sit sulla on niinku kaikki maailman aika tehdä se. Jotenkin mä tykkään kyllä Suomessa enemmän siitä. Sitten kierrätyksestä sen verran, että siellä meni vähän eri lailla jotkut kierrätysjutut. Esimerkiksi muovit ja metallit sai laittaa samaan. Ja sitten laseista on niinku aina erikseen ruskeat lasit, valkoiset lasit ja vihreät lasit. No, sitten mä pääsin paljon eri kaupunkeja näkemään vaihdon aikana. Mähän kävin, ottakaa nyt pitää lukea tätä mun vihosta. Mä kävin Berliinissä, Hallessa, Erfurtissa, Münchenissä ja Garmisch-Partenkirchenissä, mistä muuten tää kuppari on. Prahassa, Dresdenissä, Bautzenissa ja Sächsische Schweizissa. Toi viimeinen sanahirviö on siis se, missä me kiipeiltiin tai niinku haikattiin. Voin muuten ehkä koittaa laittaa tähän jotain kuvia. Näistä kaupungeista 8 oli siis mulle uusia, koska vaan Berliinissä mä olen aiemmin käynyt, mutta missään näissä muissa niin en oo käynyt. Ottakaa hetki. Tuossa menee yksi ötökkä ja mä vien sen nyt pihalle. Noin, ötökkä siirrytty pihalle. Mua hämäs, kun se kipitteli tuossa mun vieressä, mutta niin 8 noista oli uusia mulle, että vaan Berliinissä mä oon aiemmin käynyt. Ja ehkä näistä, niin kun, jos mä katson nyt tätä listaa, niin kyllä mulle niin kun eniten jäi mieleen tää Garmisch-Partenkirchen, koska me käytiin siellä Zugspitzellä, siellä Saksan korkeimmalla vuorella. Ja muutenkin siis se koko paikka ja kaupunki, se oli niin sellainen pieni ja söpö. Ja se oli ihan kuin olisi ollut jossain saksalaisessa tai niin kuin sarjassa, mitä kuvataan just jossain tommosessa. Niin se on, siis tää paikka on ihan Etelä-Saksassa, ihan Saksan ja Itävallan rajalla. Mutta on kyllä niin kuin, siis nyt kun miettii jälkeenpäin vaihtoaikaa, niin kyllähän mä oon niin kuin tosi kiitollinen, että vaikka siellä oli vähän ongelmia just ton asunnonkaan ja muuta, mutta niin kuin tohon 4 kuukauteen mahtui niin paljon, että sit on vaikea edes käsittää. Musta vieläkin tosiaan tuntuu, että mä en olisi ikinä ollut siellä. Ja niin kuin, kyllähän mä oon tosi kiitollinen, että tommosen mahdollisuuden sain. Ja niin kuin yksi isoimpia juttuja, mitä just, nyt mun täytyy taas lukea mun muistiinpanoista, että mitä vaihto opetti. Mä oon kirjoittanut tänne rohkeutta, asioiden hoitamista vieraalla kielellä ja lisää arvostusta Suomea ja kotioloja kohtaan. No ihan vaan sen takia, että koska se kämppä oli vähän semmonen, niin kyllä niin kuin tätä kotia kaipas. Ja sillä ja tietenkin niin kuin, mä oon aina arvostanut Suomea ja kotimaata, mutta jotenkin sitä vaan oppii arvostaan vielä enemmän, kun on kaukana Suomesta. Mut hei, vihkokin, tähän mä kirjoittelin mun aina kaikkia päiväkirjajuttuja. Näitä olisi sitten kivaa lähteä lukemaan jossain kohtaa, että mitä mä oon kirjoitellut mun reissusta. Aika monella sivulla esiintyy sana toukat, mutta emme voi mitään sille. Mutta tästä videosta voisi tehdä vaikka kuinka pitkään tahansa, mutta nyt mä luulen, että mun on hyvä lopetella. Tästä tuli nyt muutenkin jo varmaan aika pitkä, mä luulisin. Niin joo, ei kai tässä muuta. Täällä nyt oli tää viimeinen video. Kukaan ei varmaan enää näitä loppulepynäitä jos kuuntelemaan. En tiedä, mitä mä tässä sanoisin, mutta siis tosi paljon kiitos, kun ne, ketkä on ollut mun tässä YouTube-kanavalla mukana ja seuras mun vaihtoaikaa ja eli mun kanssa sitä mukana. Ja toivottavasti tykkäsitte ja niin, en mä nyt oikein tiedä, mitä voisi sanoa, kun tää nyt on viimeinen video, enkä mä nyt tänne kanavalle enää tuu tekemään näitä videoita, mutta hei, hyvää jatkoa kaikille ja ihanaa syksyn jatkoa, joulun odotusta, seuraavaa vuotta. Niin, ehkä me nähdään vielä joskus, kuka tietää, mutta nyt on aika sanoa hei hei. Tehdään tämmönen oikein heippa! Wow. Moi!